Mikael Granlund 25-13. Uskomaton 1-0 maali. Paljon jääkiekossa MM-kisahistoriassa nähty, mutta voi elämän käsi. Mitä sanotte, hyvä herra, tuosta suorituksesta? Eikö me koko ajan puhuttu, että ei nuorten miestä huimaa? Ei kyllä todellakaan huimaa. Ja tuosta videotarkistuksesta sen verran, että sieltä ei voi tarkistaa mitään muuta kuin sen, että oliko kiekko maalissa, että korkeita mailaa, mitä esimerkiksi Venäjä tuossa protestoi, niin sitä ei videolta voi tarkistaa sääntöön. Mösier Suikkanen on kiertänyt maita ja mantuja. Mitäs sanot tuosta? No ensimmäisenä sanoin, että kellä tulee tämmöisessä välieräpärissä tuolla maalin takana mieleen, että yritäpä ilmaveiviä, niin Granlund niin näköjään tulee. Ja kyllä sieltä Oulusalon poika, niin en tiedä montako kertaa on pihapeleissä vastaavan tehnyt, mutta herra jestäs mikä maali ja mihin paikkaan. Niin